paneeli. Siis, eli kyseessä on tämmöinen eräänlainen paneeli, jossa paneelikeskustelu, missä on paneelistit on etukäteen vastanneet tällaiseen kevyen Live Delphi-kysymykseen, jossa on ollut 5 tulevaisuus, niin nämä väittämään liittyen ohjauksen tulevaisuuteen. Ja me tullaan katsoa tässä, tämän oikeastaan yksi idea on se, että me ollaan tehty etukäteen jäsenystä, pikkasen paljastuu, että mitä nämä, ainakin vastatessaan nämä ihmiset on miettinyt, katsotaan mitä tämän keskustelun aikana sitten tapahtuu. Mutta Antti Kyllönen esittäytyikin jo äsken ja kertoi jo vähän mitä ajatteleekin tuossa, että varmaan tarkempaa esittelyä ei tässä tarvitse sanoa, mutta Eva Inkeri Sirelius on Vapaa sivistystyö- ja yhteistyöjärjestön pääsihteeri, menikö oikein? Vapaan sivistystyö- yhteisjärjestö, kyllä. Ja Jari Sarja on verkkopedagogi ja Mauri Laakso on muun muassa opettajakouluttaja, mutta myöskin rooli, eli pedagogi, vaikka mitä. Nyt mä vielä varmistan ihan teknisesti, kuuluuko panelisti ja äänet verkkoon. Okei, eli pyydän panelisteja käyttämään mikrofoneja ottaessa puheenvuoroa. Eli vielä näistä teeseistä, eli tähän Delphi-menetelmään kuuluu semmoinen ajatus yleensäkin, että nämä on kärjistetty ja nämä haluaa olla provokatiivisia. Ja todellakin kaikki teesit liittyy vuoteen 2030, mitä ohjaus ja oppiminen ja ehkä myöskin oppijat on siinä vuonna. Eli vuonna 2030 nuorten masennus, itsemurhat, päihteiden käyttö ja häiriökäyttäytyminen on saatu lähes häviämään verrattuna vuoden 2011 tasoon. Ja selityksenä tälle nähdään, että kilpailuyhteiskunnan armoton tiesi päättyy Idolsissa tähän ajattelutapa niin kuin vienyt tiesä päähän. Ja tilalle tuli joku vastarintaliike. Aloitettaisiko tuolta Oulusta? Eli Aila on viitannut siihen, että mitä me ollaan paistateltu tänä 2011 tämän PISA-menestyksen kanssa, mutta sä väität, että vuonna 2030 me ollaan täydessä kaaoksessa. Voisitko sä perustella tätä? No niin, kyllä mä niin kuin ajattelisin sitä, että me ollaan paistateltu nyt sillä, että meillä on tasa-arvoiset koulutusmahdollisuudet ja kaikki opiskelijat pääsevät mukaan ja inkluusiota on viety eteenpäin. Ja nyt toisaalta sitten koulutuspoliittisilla päätöksillä ollaan menossa täysin päinvastaiseen suuntaan. Ja sehän näkyy varmaan siinä 2030 sitten nämä kuviot, mitä nyt tällä hetkellä ollaan hyvin voimakkaasti koulutuspoliittisesti viemässä eteenpäin. Että siltä pohjalta tätä vastausta rakensin. Antti puhuu tässä kohdassa myöskin armosta. Joo, mä ajattelen, että nämä idolsit ja muut heikko lenkki sun muu ajattelu, niin se pikemminkin kuvastaa sitä tapaa, millä me ollaan toisiimme totuttu suhtautumaan, eikä suinkaan niinkään, että se olisi luonut mitään aivan uudenlaista kulttuuria tähän meidän systeemiin. Tämä itse ilmiö on varmaan niin vanha kuin ihminenkin, että aina on pitänyt kilpailla, aina on pitänyt voittaa toiset ja aina on joidenkuiden vaan pakko hävitä tai muuten se voittaminen ei tunnu miltään. Tämä tulee varmasti aina olemaan näin tämä asia. Sen suhteen mä olen aika niin kuin pessimisti siinä kysymyksessä, että me voitaisiin jossain vaiheessa parinkymmenen vuoden sisään muuttaa ihmisen perusluonne lopullisesti aivan toisenlaiseksi. Ei varmaan tule tapahtumaan, vaikka se olisi kyllä hauskaa. Sehän olisi oikein kiva, jos todettaisiin, että ei meidän enää tarvitsekaan pudottaa ketään. Että sellainen solidaarisuus ja yhteisvastuu ihan oikeasti voisi olla totta, eikä vaan niin, että se on hurskas toive, eikä sen enempää. Sanon tässä vaiheessa tuosta graafista vielä, esityksestä vielä. Eli tuossa asteikolla näkyy meidän arvoisa panelistin näkemykset, niin kuin todennäköisyys näkyy tuossa pystyakselilla, eli Paaso ja Kylliäinen on, niin kuin näkee tämän hyytä vähän todennäköisenä, mutta toisaalta toivottavana kehityksenä. Eli vaaka-akselilla näkyy toivottavuus. Eva Inkerillä on aika erilainen näkökulma tähän asiaan. Joo,
ilmeisesti tässä vaikuttaa mun semmoinen myönteinen elämän asenteeni ja aika myönteinen usko tulevaan ja käsitys siitä, että vaikka me koemme, että me elämme alati nopeammassa muutoksessa, niin se mikä liittyy kasvatukseen ja ihmisen kehittymiseen, niin en kokenut, että ne voi olla niin radikaalia ne muutokset ja näin, että semmoisen myönteisemmän tulevaisuuden kuvan uskon edelleen semmoiseen niin kuin kasvatuksen, rakkauden, välittämisen voimaan. Ja vaikka meillä tällä hetkellä nähdään tämmöistä suurta syrjäytymistä, masentuneisuus on ongelma, mutta et voi joskus olla myös niin, että me jonkun ikään kuin liioittelemme sen vaikutusta ja unohdamme suuren massan tilanteen, joten mulla oli varmasti huomattavasti myönteisempi kuva siinä. Eli sun mielestä tämä ei voi niinku verrata niinku menneeseen aikaan suoraan, eli tämä aika on muuttunut jollain lailla. Siis toki aika muuttuu, mutta että muutoksen vauhti silloin, kun me puhutaan tämmöisestä ihmisyydestä, ihmisenä olemisesta, kasvatusasioista, niin se on musta aika konservatiivista ja hidasta prosessia. Jari Sarja. Joo, okay. Mä tarttuin siinä kahteen sanaan, ja se oli se, että tie päättyy, ja se aiheutti sitten sen, että kun tie päättyy, niin mä oon saanut liikkua siitä keskeltä mihinkään, mutta se mitä mä ajattelin, niin koululaitoksessahan tie ei koskaan pääty, koska meillä on oppivelvollisuus, että sä vois siellä sanoa, että sun tiesi päättyy tähän, koska jos sut lasketaan, että sä oot erityislapsi tai jotain, niin sittenhän sitä tulee vielä pitempi siitä tiestä. Eikä se pääty siihen oppivelvollisuuteen, koska alle 17-vuotiaat ei saa edes työttömyystukea, eli se pakotetaan, kunnes saat 25. No sitten ollaan jo aikuiskoulutuksen puolella, jossa tavoitteena on 60%, meillä on vain 50%, jotka tällä hetkellä, eli koulutietähän ei missään nimessä pistetään niin kuin idolsissa, että tiesi päättyy tähän, vaan tavoite on, että sun tiesi on niin kuin loppu elämään, ja ehkä jotkut vielä haluaa, että se olisi sen jälkeen. No, Mauri Laakse jatka. On ollut varmaan ilta, kun mä oon tota kirjoittanut, koska mä en tunnista ihan kaikkea, mitä tuossa minun allani on, mutta tuota, mä näen, että on muutamia asioita, joita näyttää, että tulee joka tapauksessa tapahtumaan. Eli se, että ilmastonmuutos todennäköisesti tulee vaikuttamaan siihen, että tulee jonkinlaisia väestön vaeltamisia. Ja yleensähän se menee avoille päin, että missä on hyvä olla, niin sinne ihmiset tulee. Mä näen, että tällä hetkellä mitä tapahtuu tuolla Pohjois-Afrikassa, niin siellähän tapahtuu tällä hetkellä, siellä jollain tavalla polarisoituu se porukka. Ja mä vähän pahaa pelkään, että ne ihmiset, jotka tässä tulevina vuosikymmeninä tulevat Suomeen, niin sama sellainen tietynlainen polarisaatio niiden ihmisryhmien kesken tulee jatkumaan, ja se tulee aiheuttamaan tietynlaisia vaikeuksia. Ja taas toisaalta niin tämä tietynlainen, mikä se nyt sitten postmodernin aikakauden se seuraava vaihe on, mutta joka tapauksessa niin tällä hetkellä nuoret on aika alttiita ottamaan vastaan kaikenlaisia asioita. Ja se näyttäisi siltä, että tulevaisuudessa tulee tapahtumaan, että väestö tulee jonkun verran sulautumaan. Ja jos me ajatellaan nyt sitä, että mitä se tarkoittaa noin niin kuin ideologisesti ja filosofisesti, niin se toisaalta tulee liudentumaan, mutta sitten siellä tulee olemaan sellainen porukka, joka tulee aiheuttamaan jännitteitä sinne väestön sisälle. Ja taas toisaalta sitten niin mä näen, että kaupallisella puolella niin Kiinan merkitys esimerkiksi länsimaisen kaupankäynnin kannalta tulee kasvamaan, ja se tulee tarkoittamaan todennäköisesti sitä, että tällaisten niin kuin taloudellisten etujen tähden tullaan kääntämään selkä tietyille länsimaisille tällaisille tärkeille moraalisille eettisille asioille. Ja mä vähän pahaa pelkään, että se tulee aiheuttamaan sitten niitä jännitteitä, joka ehkä tällaisen niin kuin idealistisen ajattelun, että ongelmat ratkeaa, niin voi olla niin kuin tällaisena esteenä. Antti näytti äsken siltä, että sä olit miettelijä, jos olisit halunnut kommentoida tätä. Tähän voisi ottaa yhden yleisökysymyksen, joka toivottavasti ei liity enää noihin akseleihin.
Halusko joku yleistä kysyä panelistilta joku? Tosiasioiden tunnistaminen on kaiken viisaan alku, että kyllä niin kuin, jos ei tiedetä, että missä mennään tällä hetkellä niin kuin nuorisokentässä, niin eipä sitä voi mihinkään etekään päin. Kyllähän tosiasia on se, että 60 000 alle 25-vuotiaista on yhteiskunnan ulkopuolella, sekä työelämän ulkopuolella että koulutuksen ulkopuolella. Siis tämmöinen vähän yli Mikkelin väestömäärä kokonaisuudessaan. Perusopetuksen jälkeen 2% ei pääse mihinkään, ne ei ole tyhjän päällä. Eli, ja sitten se, että mikä on niin kuin ylipäätään se, että kun tässä puhutaan nuorten masennuksesta, itsemurhasta, mitä tässä on moneen kertaan ehkä tullut teemoissa todettuakin, onko meidän opetuslaitos pelkästään tehnyt mittaamaan ihmisarvoa niin kuin sen kognitiivisen suorituskyvyn mukaan. Olisiko yhteiskunnan kannalta järkevää, että jokaiselle ihan oikeasti löytyisi sitten se paikka sieltä yhteiskunta ja rakentava osuus, eli hivenen levittäisi tätä kuin kasvatus- ja oppimisnäkemystä siihen yksilöstä lähtevään. Jokainen on tärkeä, meidän tehtävä on jokaiselle se paikka sieltä löytää. Jollain tavalla. Kuka haluaa vastata? Vastaako Jari vai? Niin, no tuohon voisi vastata tietysti se, että kyllähän siellä jäädään ulkopuolelle, mutta lainsäädännön keinoin ne pyritään saamaan sinne vaikka väkisin. Eli tietysti se, että jos ajatellaan, että jos tie on, kun aina puhutaan tulevaisuudesta, tapahtuu se muutos, että on enemmän ja enemmän ja enemmän, sitten huomataan, että ei tämä toimi. Eli tähän tarkoittaa sitä, että enemmän koulutusta, vielä enemmän koulutusta, löydetäänkö me jostain vielä enemmän koulutusta, aloitetaan esikoulusta ja sitten viedään se sitten senioreihin. Niin silloinhan se ainut ratkaisu olisi siinä ottaa huomioon, että mitä on siellä marginaalissa. Ja suhtautuakin siihen, että koulutus ei enää olekaan se tekijä, joka määrittää meidän paikan yhteiskunnassa, mutta aika useinhan ne määritellään, niin kuin täälläkin määritellään, että se sanotaan oppiarvo tai joku muu, koska se leimaa sen ihmisen, että ahaa, tämä on tohtori, tämä on lisensiaatti, tämä on sitten maisteri. Eli mehän puhutaan niillä termeillä, että sehän määrittää meidän paikat niin kuin kaikkialla. Ja se olisi ehkä just se, että siellä vallan marginaalissa onkin se mielenkiintoinen, koska osa nuorisostahan jää sinne. He eivät koe olevansa ulkopuolella, mutta he ovat marginaalissa. Ja se on heidän niin kuin oma valinta. Mutta se on ehkä se tie, mihin ton mukaan sit pitäisi mennä, mutta en mä halunnut mennä sinnekään. Maurja lyhyesti, sitten mennään seuraavaan teisiin. Ensinnäkin mä vähän vierastan tätä valtasanaa. Et jos mä ajatellaan sitä, että minkälaista oppimiskäsitystä kohti me ollaan matkalla, niin sehän tarkoittaa sitä, että sieltä tulee se dialogi ja se tulee kuunteleminen. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että niitä nuoria täytyy yhä enemmän kuunnella. Ja se, että se ei voi olla sitä, että ylhäältä päin sanotaan, että nyt te menette tonne ja teette tollaisen tutkinnon ja opiskelette näitä asioita, vaan se täytyy panostaa siihen, että kuunnellaan, että okei, mihin ne on valmiita nämä ihmiset, mitä ne haluaa tehdä, ja sitten neuvotella siitä ja sitten tehdä päätökset. Tämä ei todellakaan tarkoita sitä, että kysytään niiltä nuorilta, että mites me tämä tehdään, vaan neuvotellaan. Mennään seuraavaan teesiin, tämä on vähän nopea rummutus tällä kertaa. Mutta yksilöllisesti räätälöidyt lyhyet oppirupeamat ja vapaa-valintaiset taukoaktiviteetit seuraavat toisiaan 15 minuutin jaksoissa. Ja selityksenä tälle on, että elämän rytmi on vuoteen 2030 kiihtynyt siinä taissa, että nuorten keskittymisvaikeudet ja oppimista on johtanut tähän niin kuin, tällaiseen toimintatapaan. Aloitettaisiko vaikka Jari Sarjasta tällä kertaa? Joo, no totakaan mä oikein osannut ajatella, että mihin siitä lähtee, koska jos ajatellaan, että aiemminhan on ratkaistu ongelma niin, että sulla on 45 minuuttia ja sitten tulee jotain muuta ja 45 minuuttia ja 45 minuuttia, niin paraneeko se rytmi siitä, että me muutetaan 15, 15, 15 ja viedään se nopeammin, entistä tiiviimmin, jolloin se toinen tie tietysti olisi se, että mennään siihen suuntaan, että ei olisi ollenkaan niitä 15 minuutin eikä 45, vaan olisi vain päiväopetusta, jonka piirissä sitten pyöritään, että se voisi olla se toinen tie, mutta kun en mä siitäkään vielä ihan varmaa, että se olisi se oikea. Tässä Antti. Tämä on sellainen painajaiskuva, että se tarkoittaa sitä, että me ollaan annettu, jouduttu antamaan täysin periksi kaikille sille, mihin tekniikka vie. Et mahdollisimman nopeaa, mahdollisimman lyhytjänteistä ja ihmisen aivot on ruvenneet toimimaan sen tekniikan ehdoilla.
Se on hirveä ajatus, mutta mä luulen, että se ei tule toteutumaan, koska ainakin aivofysiologit on sitä mieltä, että ihmisen aivot on edelleen sitä samaa, mitä ne on ollut 30 000 vuotta sitten. Ei ne ole kehittyneet mihinkään. Ihmisen pääkoppa on luotu liikkumaan sellaisella hyvällä kävelyvauhdilla, ja sen takia kaikki vähän nopeampi liike esimerkiksi tarkoittaa sitä, että enemmän tai myöhemmin törmää puuhun, kun tuota vauhti vie mennessään. Ja toisaalta niin kuin ei meidän aivot ei kestä sitä rasitusta, jonka tämän tyyppinen rytmi meille väkisinkin tois. Se vaan, että jos todellakin se painajainen toteutuu, että me joudutaan tämän tyyppiseen menemään, niin se tarkoittaa sitä, että kun nyt tänä päivänä puhutaan siitä, miten tällaiset kolmekymppiset työssä olevat ihmiset kärsii työperäisen stressin aiheuttamista muistihäiriöistä saman verran kuin mitä olisi luontevaa, luonnollista, jos ihmiset olisi kuusikymppisiä, niin luultavasti se tulee tippumaan sinne, että alakouluikäiset alkaa olla jo niin kuin aivoiltaan täysin menetettyä tavaraa. Meillä on niin kuin moni asia pielessä, jos me tähän joudutaan menemään. Eva Inkeri nyökytteli vieressä. No niin, mä voin kertoa, että kun vastasin tähän kysymykseen, niin olin ikään kuin kahdessa roolissa. Ajattelin sitä 7-vuotiaan pojan isoäitinä ja toisaalta entisenä opettajana. Ja ymmärrän, että tuollainen skenaario syntyy siitä, että lapset ovat levottomia tai kaikki me olemme levottomia ja tuntuu, että 15 minuuttia on se pisin kesto, mihin hän keskittyy. Sehän ei ole totta. Me voimme joko ruokkia sellaista kulttuuria tai me voimme järjestää tilanteet niin, että me rauhoitumme. Ja olen monta kertaa nauttinut 7-vuotiaan kanssa pitkistä intensiivisistä tuokioista ja hän kykenee siihen aivan hyvin. On sitten toinen hetki silloin, kun hän on peliensä ääressä. Nyt kysymys kuuluu, mille me annamme tilaa. Ja jos katson sitä pedagogina opettajana, niin minusta tämä on enemmän tämmöinen opettajan ammattitaitokysymys. Me tiedämme, että on syytä 20 minuutin jälkeen ikään kuin vähän antaa aivoille uudenlainen ärsyke, vaihtaa ehkä työmenetelmää, mutta ei meistä nyt tarvitse hyppyrottia tulla. Että näkisin, että ei tuo välttämättä, jos emme niin tahdo, niin tarvitse toteutua noin hektisenä tuo tulevaisuus. Mauris oli tainnut, joka näki, että tämä saattaa olla jopa vähän todennäköistä, mutta ei kyllä toivottavaa. Joo, siis se, mikä tapahtuu ja se mitä toivotaan tapahtuvan, niin se on tällä hetkellä, niin kuin, että yhteiskunnassa on nähtävissä sellainen tietynlainen paradoksi, että jos ajatellaan aivotutkimusta ja sitä todellisuutta, mikä kouluissa ja yhteiskunnassa on, niin kouluissa pyritään koko ajan suurempaan struktuuriin siihen, että saadaan pidettyä se kuri siellä. Ja taas toisaalta niin aivotutkimus puhuu ihan jostain päinvastaisesta. Se puhuu siitä, että pitäisi osallistaa, pitäisi kohdentaa ja viedä sitä enemmän siihen informaalin oppimisen suuntaan, joka mun mielestä on toivottavaa. Mutta se, että mä uskon, että kuitenkin, että pitkällä tähtäimellä me mennään tavallaan sinne sen joustavan pään suuntaan ja kristallisoituun tietoon ja siihen, että tehdään enemmän asioita pitkällä jännitteellä, kohdennetaan niitä asioita niin, että tehdään projektinomaisesti ja tehdään eri ikäluokkien välillä yhteistyötä. Taas toisaalta, niin jos ajatellaan sitä, että mihin tämä on menossa tämä oppiminen, niin toisaalta, niin kuin Hakkarainen sanoi, että kertaus ei ole opintojen äiti, vaan vaihtelevuus. Ja sehän ei tarkoita tietenkään sitä, että joka 15 minuutin päässä vaihdetaan tekemistä, mutta se voisi olla tavallaan sellainen vertauskuva siitä, että tehdään asioita, mutta vaihdetaan näkökulmaa niin, että se pysyy mielenkiintoisena. Ja mä uskon, että tämä leikillisyys ja pelillisyys tulee välttämättä tulevaisuudessa vastaan myöskin opettajilla sen takia, että jos me katsotaan, mitä nuoriso tällä hetkellä tekee, niin ne leikkii ja pelaa. Tällä hetkellä se on aika repivää se nuorten pelaaminen, mutta mä toivon, että se muuttuu sitten enemmän osallistavaan ja leikilliseen suuntaan.
Hyvä, kiitos. Aila, mä oon tuntenut sut aika monta vuotta ja sen historian valossa, niin tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun sä oot ihan eri sektorissa näkemyksiäsi kanssa kuin tällä kertaa. Haluaisitko selittää? Joo, tämä on tietenkin. Mä varmaan kuulun tuohon kategoriaan tarkastelle koulumaailmasta, että jonka aivot ei ole kehittynyt ja joka on menetettyä kamaa tietyllä lailla. Eli olen ainakin kokenut sen tietyssä opiskeluvaiheessa sieltä koulu- ja opettajien taholta. Ajattelen, tuossa katon, mulla ei nimittäin ole paperilla, enkä muista, että mitä kaikkia mä panin näistä kirjoittelin ajatuksia. Nimenomaan se, että mä edustan tekemällä oppijoita ja semmoista sitä näkemystä ja ajattelua, että mä haen sitä teoriaa siihen tekemiseen liittyen, enkä vain mä en niin kuin itse henkilökohtaisesti saa irti mitään siitä teoreettisesta koulumaisesta systeemistä, jolla ei niin kuin, joka on vain sitä opettajien näkökulmasta tulevaa niin sanottua oppimista, mutta joka ei johda osaamiseen. Eli mä tarkastelen sitä asiaa niin kuin aivan eri tavalla siinä mielessä, että maailma muuttuu ympärillä. Mä olen itse 58-vuotias, mutta jos mä mietin, kun mä olen aloittanut siihen sen aikaisen kansakoulun, niin mikä ei ole muuttunut, niin koululuokka on samanlainen. Kaikki muu on muuttunut ympärillä ja koko ajan muuttuu. Ja millä tavalla nuoret sitten osallistuu ja millä lailla heidän osaamisensa suhteessa tähän muuttuvaan maailmaan kehittyy, niin se on semmoinen asia. Mä olen 20 vuotta ollut ammatillisen koulutuksen puolella vastaanottamassa niitä opiskelijoita peruskoulusta, joilla on se asetelma, että heidät on menetetty. He eivät pääse lukioon, he eivät ole yhteiskuntakentoisia kansalaisia, he joutuvat amikseen semmoiselle ei-suositulle linjalle. Heidän itse tuntonsa kohottamiseen olen opinto-ohjaajana, koulutusjohtajana joutunut puuttumaan vuosikausia. Mä näkisin, että tähän osaamisen kehittämiseen ja tämmöisen, että sitä todella kehitettäisiin niitä menetelmiä, eli Mauria ajatuksia tässä peesaisin siltä osin, että jotakin siellä pitäisi tehdä, ei siellä luova, tekevä ihminen jaksa istua siellä koulussa, se on aivan selvä asia. Täällä yleisö sanoo, että näin on. Eli et ole tänään yksi. Enkö ole yksin? Voi, että mä mielellään näkisin sen yleisön, kun mä ajattelin, että mä oon vähän yksin. Nyt otetaan ihan nopeasti. Maurilla oli nosti kättä tuossa, niin ihan nopea vastaus, mennään seuraavaan. Niin siis mä ihmettelin sitä, että me ollaan ihan vastakkaisella puolella Ailan kanssa, koska me ollaan aina oltu ihan niin kuin samassa karsinassa kyllä, että mä aika pitkälle on peesannut hänen ajatuksiaan. Mä otan esimerkkinä sen, mitä me tehtiin syksyllä täällä, kun meillä oli Action-viikko, kun meillä kympit liikkui tuolla kylällä ja osallisti itseänsä kansalaisvaikuttamiseen ja vaikutti kansalaisten puolesta asioihin. Ja meillä oli bändikymppiläiset, jotka ei suostuneet kauheasti kirjoittamaan, mutta he otti valokuvia. Ja sitten he meni eri paikkoihin ja soittivat ja veivät sitä asiaa eteenpäin sillä tavalla. Ja sitten se, mistä minun silmät laajenivat, oli se, että sen 4 päivän session jälkeen nämä bändiläiset ottivat osaa ja tekivät biisejä. Siis ne oli ihan siis tällaisia kantaa ottavia laulun sanoja ja esittivät niitä. Ja siinä vaan niin kuin heräsi kysymys nimenomaan näistä ajatuksista, mitä Aila tässä lausui. Hyvä, kiitos. Jos saisin vielä sen verran jatkaa, että minusta näistä sanoista tehdään aina. Eli nyt niin kuin lyhyt jännitteisyys ja nopea tempo on jotenkin niin kuin peikko jollekin asialle. Aivan samoin kuin muutos on peikko kaikissa hyvinvointikyselyissä kysytään, että onko sun työs mahdollisesti muuttunut, kun sulla on niin vaikeaa. Ja mä kääntäisin sen kyllä ne asiat toisinpäin, että onko se pysynyt aina samana, kun ei ole tullut muutosta, kun on niin vaikeaa. Että meidän se ajattelu, mitä me todella ajatellaan ja mitä me niillä sanolla tarkoitetaan, että musta on oikein hyvä. Mä Mauria peesaan monessa jutussa tunnen, että ollaan samaa mieltä, mutta ei ole jännä, että tässä asteikolla niin meidät on pantukin nyt sitten jo eri päihin. Mielenkiintoista. Vaita äkkiä kuvaa, ettei tule lisäkommentteja asteikosta. Eli
kolmantena teesinä, että jokaisella oppijalla on vuonna 2030 henkilökohtainen tukiryhmä. Eli vuonna 2030 on tavallista, että opettajat, opo, vanhemmat, seurakunnan, kirkon tai muu vastaava taustayhteisön edustaja, urheiluvalmentaja, terveydenhoitaja ja niin edelleen, niin muodostaa tällaisen nuoren oman tukiryhmän, joka tapaa, keskustelee ja rakentaa henkilökohtaisen opetus- ja kehityssuunnitelman yhdessä lapsen tai nuoren kanssa. Antti oli tässä niin kuin ei ja ei. Joo, ei missään tapauksessa. Ihan hirveä ajatus. Se, miksi mä kammoksun tätä, on ehkä se, että tuolla mainitaan tuossa esittelytekstissä myös tuo seurakunnan tai kirkon edustaja. Mä olen Helsingissä Pakilan seurakunnan nuorisopastorina ollut viimeiset 15 vuotta. Mä olen ainoa ihminen siellä, joka nuorisotyötä tekee. Meillä on yläaste- ja lukioikäisiä ihmisiä 2000 siellä seurakunnan alueella asumassa. Jos mun pitäisi olla niin kuin useamman kuin promille niistä tukiryhmässä henkilökohtaisesti mukana niitä pönkittämässä, niin mistä mä sen ajan repisin? Siis kyllä mä kahteen pystyn, mutta kolmas on jo liikaa, ja sinne jää vielä 1997 tyyppiä sen jälkeen, jotka on ainakin mun osaltani täydellisesti hunningolla tossa tilanteessa, jos tällaiseen systeemiin mennään. Et ei kiitos, ei koskaan ikinä, mutta onneksi mä jää eläkkeelle ennen vuotta 2030, ettei tää mua onneksi koske enää. Eva Inkeri nyökkäilee taas. Joo, suoraan sanoen aina muista, mitä olen silloin viimeksi ajatellut, mutta voin kertoa, mitä nyt ajattelen, ja todellisesti se on linjassa sen kanssa. Siis aidosti arvostan ohjausta. Ohjauksen rooli oppimisen tukena on äärettömän tärkeä. Se on minusta ihan itsestään selvä. Mutta se, että tukiryhmä, johon kerätään kaiken maailman immeiset siihen antamaan asiantuntijaneuvoa ihmisen kasvusta, se on minusta ahdistava ajatus. Koska tässä kuitenkin pitäisi olla tilaa omalle ajattelulle, eikä aina etsiä oikeaa vastausta joltakulta toiselta. Ja kyllä mä tässä myös ihan sen, niin kuin sen lähipiirin vastuuta korostaisin, että tässä on joku ihan hirveä ammattimaisuus, joka ahdistaa, ei tuohon suuntaan. Joo. Jatkaako Jari siitä vierestä? Joo, no mä voisin jatkaa menemällä jäälle, eli jos katsoo kiekkoleiriä, mikä Mikkelissä järjestetään, niin 130 junioria, mutta siinä taitaa olla varmaan jotain 40 ihmistä, jotka meitä oli paikalla. Ja sitten ennakkotiedot kaikista, että mitä on niin kuin sitten mahdollisesti ruoka-allergia ja muita ja kaikki tämmöinen. Ja sitten se vedetään viikon aktiivisesti, ryhmä pyörii, sen viikon jälkeen kaikki on loppu. Eli opettaja ei voi tehdä sillä, että okei, viikko töitä ja sitten loppu on kesäloma. Se olisi tietysti ihanne, mutta se ei niin kuin toimi, eli just, että se aika ei riitä. Toisaalta mä voisin ajatella sen myöskin jäältä, eli mitä tässä ajatellaan enempi. Eli se voisi olla niin kuin puhutaan curling-vanhemmuudesta, että pistetään se kivi menemään sinne ja sitten lakasia. No ei riitä, otetaan toinen lakasia, kolmas lakasia, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs. Ja mikä juju se on, että miksi mä jäisin keskipisteeseen? Koska sehän se on tärkeää, että miten se kivi lähetetään matkaan. Kuka lähettää se kiven matkaan? No sehän vanhemmat, jolloin tietysti se ei miellytä sekättiä, koska tässähän eräs ministeri ehitti tämmöistä termiä kuin eläinajokortti. Eli että jos hankit eläimen, niin sulla pitäisi olla ajokortti sitä varten. Eli pitäisikö olla niin kuin lapsen hankintakortti, että se olisi kuin käyntikortti sitten mennä tansseihin. Että joo, mä olen hyvä vanhempi, kun mulla on suoritettuna tämä lapsen ajokortti. Ei oikein miellytä sekään, siksi mä jään tuohon kesken. Otetaan, Mauri vielä avakka suuta. Otetaan Aila välistä tuosta. Aila, sä puhut äskenkin tuossa semantiikasta, mutta sä oot ymmärtänyt ehkä sen ryhmän ja sen ohjaamisen vähän eri lailla kuin muut, tai halunnut ajatella sen toisin. Eli se on tarvittaessa moniammatillinen yhteistyöporukka. Minun mielestä tämä henkilökohtaistaminen ja yksilöllistäminen nuoren oppijan tukemisen näkökulmasta niin kuin ratkaisukeskeisesti. Eli se, että kun lähdetään rakentamaan nuoren niin kuin tämmöistä. Nyt jos ajatellaan esimerkiksi, että mä otan esimerkki, että on elämä hajalla ja eikä pääse esimerkiksi ammatilliset opinnot alkuun, niin siinä tarvitaan useampia henkilöitä selkeästi. Mutta se, että ensinnäkin se, että se on sitten semmoinen ratkaisukeskeinen ryhmä ja että sitä mennään niin kuin tarvittaessa ja opiskelijan tarpeisiin vastaten, että ei niin, että automaattisesti kaikki otetaan jonkun silppurin läpi semmoisena,
että jotenkin minusta tämä selite, tämä muotoilu oli semmoinen, että ikään kuin joka ikinen vietäisi jonkun tämmöisen valtaisan massan läpi, jossa on kaikki uskonnot, no politiikka puuttuu, että olisi ollut vielä sekin siinä mukana, mutta niin kuin tämmöisenä, niin siksi minä panin sen niin kuin, siis tänne suuntaan, mutta että niin kuin se on ihan selkeästi näin, että yksittäinen opettaja ei tänä päivänä pysty tukemaan kaikkia opiskelijoita laidasta laitaan, vaan täytyy ajoissa ottaa tämä moniammatillinen yhteistyöryhmä siihen avuksi, ja minusta se on nimenomaan sitä opiskelijan kasvun, sekä henkilökohtaisen kasvun että ammatillisen kasvun tukemista sitten yhteistyössä ratkaisukeskeisesti. Mä ajattelen aika pitkälle samalla tavalla. Mä otan tähän nyt tällaisen näkökulman, että jos me ajatellaan sitä, että nuorethan tarvitsee, että heidän kanssaan ollaan, heidän täytyy tulla nähdyksi. Ja jos me ajatellaan nyt sitä, että tällä hetkellä ohjaaminen näyttäisi menevän, että sitä kovasti mietitään, että miten pystytään ohjata ja miten metakognitiivisia taitoja kehitettäisiin. Ja mä näen sen, että tärkeää on se, että mitä tehdään ja kenen kanssa tehdään. Jos ajatellaan sitä, että koulu on menossa siihen suuntaan, että luokkahuoneen seinät kaatuu ja osallistetaan ne ihmiset tuonne ulkopuoliseen yhteiskuntaan, se tarkoittaa myöskin sitä, että käytetään niitä ulkopuolisia asiantuntijoita. Mutta mun mielestä se fokus pitäisi olla siinä, että tehdään mielenkiintoisia asioita. Kuka tahansa meistä tekee asioita, kun saa tehdä sellaisia asioita, jotka on mielekkäitä, saa siihen apua, saa tehdä niitä asioita sillä tavalla, että tulee nähdyksi. Ja siinä ohessa pystyy kehittämään sit niitä metakognitiivisia taitoja. Et mä näen niin kun tällaisen yhteistyön koulun ulkopuolisten tahojen kanssa tärkeänä. Ja siinä mä näen myöskin niin kun seurakunnan, urheiluseuran eri yhdistykset. Olisi nyt sitten vaikka VPK. Mutta pääasia olisi, että ne ihmiset, jotka siellä on vastaanottamassa niitä nuoria, tietäisi niistä nuorista jotain. Se tarkoittaa sitä, että juuri tämä Ailan puhuma moniammatillinen yhteistyö ulottuisi myöskin siihen tasolle, että ne ihmiset tietäisi nuorista ja sitten siellä kussakin paikassa olisi ehkä sit sellaisia ihmisiä valtuutettuna, jotka tietäisi ehkä sit siitä nuorten sielun elämästäkin jotain. Ja mä en tarkoita tällä sitä, että ne ryhtyy niiden nuorten sielun hoitajiksi. Sitten toinen puoli, Ville rupeaa kiristelemään hampaita, toinen puoli, mitä mä pidän niin kuin tosi tärkeänä, on se, että et kyllä niitä koteja täytyy tukea. Et jos ei ole ruokaa tuoda pöytään, jos ei ole yhteistä aikaa niiden lasten kanssa, koska se työelämä vie kaiken, niin kyllä se aika mahdotonta touhua on. Onko tämä meidän yhteinen excuse, että kaikilla on sama tilanne, että kenelläkään ei ole aikaa? Olisiko Eva Inkeri sanoa tässä? Se ei kelpaa selitykseksi. Aika on siihen, mikä on tärkeää. Se on se tosiasia. Ja tuossa nyt tämä vanhempien rooli niin kuin nousi esille, että pelottaa ehkä nostaa sitä niin hirveästi keskiöön, koska me tiedämme, että on perheitä, joissa vanhemmuus on hukassa. Ja silloin ymmärrän, että tämmöisiä tukihenkilöitä on ratkaisuva rooli auttaa sitä ihmisen kasvuprosessia. Siltä osin tämä lähestyy ihan ok. Mutta lyhyt vastaus, aika on siihen, mihin haluaa. Tämä keskustelun avaus tuossa seinällä on tietysti äärimmäistä, että jokaisella olisi henkilökohtainen tällainen systeemi, mutta olen samaa mieltä, että kun niin kuin saadaan tällaista moniammatillista ja monesta suunnasta tulevaa tukijoukkoa sillä tavalla, että yksinkertaisesti tieto voisi kulkea ihmiseltä toiselle, niin se olisi jo iso parannus. Se vaan, että kun lainsäädäntö estää tämän kaiken, että kukaan ei saa koskaan kertoa kenestäkään yhtään kenellekään yhtään mitään. Jos kouluterveydenhoitaja ei saa alaikäisestä lapsesta kertoa sen vanhemmille sen terveyteen liittyviä asioita, niin kyllä jotain on pahasti pielessä. Kun mä lähden pitämään rippikoulua 30-15-vuotiaalle, niin koulukuraattori ei saa mulle kertoa yhtään mitään siitä, että miten niillä lapsilla menee koulussa, minkälaisia sosiaalisia verkostoja niillä siellä on, ketkä on ne, joita mun esimerkiksi ei koskaan pitäisi pistää samaan pienryhmään, koska ne vaan tekee niin kuin toisistaan ihan mielipuolia, ne saa aika ihan kaikenlaista hulluutta siellä.
Et jos mikään yksinkertainenkaan tieto kenellekään ei voi kulkea, niin kauan tämä yhteistyö on ihan täysin mahdotonta. Tästä on hyvä jatkaa seuraavaa teesiä. Eli seuraavana teesinä, että lasten ja vanhempien tulehtuneita suhteita korjaamaan on muodostettu koulujen uusi kouluperheneuvojen ammattikunta. Eli kokeiltaisiko Aila, pystyisitkö sä vastaamaan? Katsotaan, jos se äsken tosiaan se ääni jostain syystä meni aika, rupesi kiertämään aika pahasti, mutta kokeilisitko sä saada äänen nytten uudestaan? Joo, mä kokeilen. Kiertääkö? Kyllä se vähän lähtee kiertämään, mutta kokeillaan kumminkin. Joo. No niin, eli kyllä se vaan kiertää minunkin. Tämä kysymys ja selite. Mä en ymmärtänyt tätä. Miten kouluperheneuvojat ja maahanmuuttajat, näin varsinkin tässä keskustelussa, niin minusta tämä oli jotenkin ihmeellinen asetelma, tämä selite, että se oli sitten maahanmuuttajanuorten selite kouluperheneuvojien lasten ja vanhempien tulehtuneista suhteista. Mikä on tilanne, kun lapset ovat Suomessa kasvaneita ja vanhemmat ovat sitten jonkun toisen kulttuurin tiimoilta. Sitäkö haettiin vai mitä? Aila, kuuletko mua? Toisaalta mä mietin, että kouluperheneuvoja. Kuuletko Aila mua? Sillä pohjin sitten sitä, että kyllä siellä opettajahuonekeskustelua kun kuuntelee, niin ehkä olisi syytä keskittyä sitten tähän opettajahuoneilmapiiriin ja siihen, mikä käsitys on. Ihmiskäsitys on opiskelijoista, että se kuulee siitä, kun istuu puoli tuntia kahvilla, että mitä mieltä ollaan opiskelijoista, onko todella halua sitten auttaa opiskelijoita vai onko se tämmöinen leimaus, jossa luokitellaan opiskelijoita. Että monenlaista olen tähän ikään kuullut ja mietin, että mikä se perheneuvojan rooli sitten on, että kuka kenenkin perhettä neuvoo milläkin kompetenssilla, niin siksi en osannut panna tähän kyllä yhtään mitään sitten varsinaiseksi arvioksi. Okei. Samuel teki aika urakan tuossa, sai loppusuoralla äänet kuntoon. Kiva. No niin. Hyvä. Otettaisiko me Mauri ekana? Niin, mä haluaisin, että tähän yhteiskuntaan tulisi toisenlainen oleminen. Ja mä lähtisin opettajahuoneista. Se, miten opettajahuoneissa ollaan, niin sinne pitäisi saada linnun laulua ja tuulten suhinaa. Sinne pitäisi saada hyvä olo. Se tarkoittaa sitä, että siihen pitäisi panostaa ja siihen pitäisi jollain tavalla niin kuin rakentaa sitä kokonaisuutta niin, että työnohjaus olisi tietysti olennainen osa, mutta se, että millä tavalla ihmiset ovat toistensa kanssa, niin siihen pitäisi oikeasti panostaa. Ja silloin, kun niillä ihmisillä on hyvä olla siellä työpaikalla, niin sen jälkeen lapsilla on hyvä olla siellä omassa työpaikassaan. Olisi sitten, mä en sano nyt luokka, kun mä toivon, että se ympäristö on vähän kehittynyt muutaman kymmenen vuoden päästä, mutta se menee koteihin. Ja mä toivon, että muutaman kymmenen vuoden päästä, että siellä on jo käyty se läpi, että siellä opettaja sanoo, että sanoks ope noin, mitä opiskelua toi on. Koska se on merkki siitä, että siellä on osallistettu ne lapset ja siellä on osallistettu sellaiseen toimintaan, joka on positiivista, joka luo sitä osallisuutta ja luo myöskin sitä aktiivisuutta. Ja mä kuitenkin pahaa pelkään, että tässä välivaiheessa tehdään se virhe, että mennään tavallaan sellaiseen totalitaariseen suuntaan, että ohjataan asioita ja pistetään ne ihmiset tekemään sellaisia asioita, jotka joku muu ylhäältä käsin näkee olevan parasta niille ihmisille. Että tämä itseohjautuvuus täytyisi niin kuin toteutua, mutta se itseohjautuvuus tulee vaan sen emotion kautta. Se tarkoittaa sitä, että ihmiset on onnellisia ja sen eteen täytyy tehdä työtä. Mä en puhu sen enempää, että mitä sitten olisi. Mulla on siitäkin mielipide, mutta tässä teemasta voi jatkaa myös iltaohjelmassa sitten vapaasti. Haluatko Jari täydentää tuon? Joo, no mä taas ajattelin sitä, että mitä koulu taas haluaa lisää, niin joskushan perustettiin koulu ja sinne luotiin opettaja, mutta sitten huomattiin, että eihän tämä toimi, koska
oli ravitsemusongelma, että osa ei saanut tarpeeksi ruokaa kotona, jolloin kehitetään kouluruokailujärjestelmä. Sitten huomattiin, että kaikillahan ei tämä kyyditysjärjestelmä olekaan niin helppoa, että se pitääkin tulla hiihtää, jolloin kehitetään kyyditysjärjestelmä tai internaatti. Eli jälleen koulu ratkoo ongelmia, jotka on muualla. No sitten huomattiin, että terveydenhuolto, senkinhän voisi ympätä tuonne kouluun, jolloin tulee koululääkärisysteemi, kouluterveydenhoitaja, kouluun tulee lisää ammattilaisia. No sitten tulee kirja, miksi Ville ei naura, ei tarkoita sua Villeä, mutta tämmöinen kirja, mitä mä aina ihmettelin, että miksi se otsikko oli, mutta ilmeisesti hänellä oli hampaat siinä kunnossa, että hän ei pystynyt, niin hammaslääkärijärjestelmä ympätään myöskin kouluun. No sitten sinne tulee oppilaanohjaus, sinne tulee koulukuraattori, psykologit, eli koulu imee itteensä aina lisää ja lisää ammattilaisia. No mikä on ratkaisu? Mä jäin siihen keskelle, koska toinen ratkaisu on se, minkä Ivan Illich sanoi, että koulut on yhteiskunta, että koulu on mätä, koulu pois, koska se on täynnä ammattilaisia, jotka haluavat vain lisää ammattilaisia, jotka sanovat, että tämä asia ei kuulu mulle, vaan se kuuluu tolle. Täällä Mikkelissä on Iästärven koululla on kokeilu käynnissä, jossa tuodaan niinku tällaisen muussa niinku vanhusten tällaisia terveyspalveluja sinne kouluun. Sitten koulusta ollaan tekemässä keskustelua. Sinnekin on varmaan omat puolessa, mutta Eva Inkeri jatkaa. No, tuosta on helppo jatkaa ja olen samaa mieltä. Mua vieroksuttaa se, että koulusta tehdään tämmöinen kaiken alan ammattilaisia. Ja lähden siitä, että perheet tarvitsevat tukea. Ajatus perheneuvonnasta, perheneuvojasta, ihan all right. Kysymys kuuluu, mihin se kuuluu? Mistä se tukipalvelu pitäisi järjestää, jota perheet tarvitsevat? Ja nyt tulee mieleen meidän loistava neuvolajärjestelmä, joka loppuu 1-2 tykkänään. Hoidetaan ja mitataan vauvoja, päänympärystä ja kiloja ja metrejä ja senttejä vaikka kuinka. Mutta sitten kun me tullaan nuorisoasteeseen, jolloin on ongelmia, niin ehkä siellä sitten ei tukea ole saatavissa. Mutta vaikeutena tässä on tämä ammattilaisuus, että aina on joku ammattilainen, joka niinku tulee ja auttaa ja ohjaa. Ja se on mulle toisaalta myös hyvin sellainen vieroksuva ajatus, että mä toivoisin enemmän ehkä sitä, että se perheyhteisö ja lähipiiri pystyisi tukemaan ilman, että on niitä oikean vastauksen antavia ammattilaisia. Joka kysymyksellä ihmiseltä menee kyky ehkä ratkoa asioita myöskin niin kuin omassa piirissään, että ei kouluun. Mä en tiedä, onko kouluperheneuvoja nyt mikään ratkaisu yhtään mihinkään. Mä silti suhtaudun varovaisen positiivisesti tähän koko ideaan sen takia, että kodin ja koulun välisessä yhteistyössä olisi hirveän paljon kyllä tekemistä. Se ei toimi tällä hetkellä ollenkaan. Ei varsinkaan siinä vaiheessa, kun siirrytään yläasteelle lukiosta ja ammattikoulusta puhumattakaan. Ala-asteella vielä jotenkuten, mutta myöhemmin sitten ei enää lainkaan. Ja se on aikamoinen ongelma, ei tietysti niiden nuorten kannalta, joita me tietysti toivotaan, että kaikki nuoret on, joiden kanssa ei koskaan ole mitään ongelmia missään suhteessa, mutta kun niitä ongelmia kuitenkin joillakuilla on. Maahanmuuttajat on varmaan yksi esimerkki, jolla on ihan omat ongelmansa, mutta mä oon itse 4 lapsen isä ja meillä on 1/4 on ADHD-diagnoosilla ja oltaisiin kyllä kaivattu matkan varrella huomattavasti paljon tiiviimpää yhteistyötä koulun kanssa kuin mihin opettajan rahkeet koskaan ikinä hyvällä tahdollakaan saatto riittää. Ja sen ymmärrän opettajasta hyvin, mutta jos siellä olisi ollut joku, joka olisi sitten ottanut huolehtiakseen tällaisessa erityistapauksessa nimenomaan kodin ja koulun välistä yhteistyöstä, niin se olisi mennyt paljon vähemmällä takkuilulla se homma, kun me oltaisiin osattu kotonakin tukea just oikealla tavalla sitä koulunkäyntiä. Nyt kun niin kuin oikea käsi ei tehnyt, mitä vasen käsi tekee ja päinvastoin, niin siihen jäi liian monta kuoppaa siihen matkan varrelle, jonne se lapsi putosi moneen kertaan ihan kaulaansa myöten. Tässä puhuttiin nyt ammatista, niin vai puhutteko tässä loppujen lopuksi asiantuntijuudesta ja sen asiantuntijuuden omistamisesta, että onko ne sama asia? Hyvä, mennään viimeiseen teesiin. Elikkä ryhmän yksittäinen jäsen ei omaksu ryhmässä opittua asiaa. Elikkä oppiminen on ryhmän ominaisuus eikä ulotu ryhmän yksittäisiin jäseniin. Ryhmän oppimisessa oppiva subjekti on ryhmä. Ryhmä ratkaisee ongelmia, harjaantuu ja suoriutuu vaikeistakin tehtävästä omatoimisesti. Jos sama tehtävä annetaan ratkaistavaksi ryhmän yksittäiselle jäsenelle, hän ei suoriudu siitä yksin.
Eikös Antti just puhunut tästä äsken? Haluatko jatkaa? Joo, mun vastaukseni varmaan näkyy se, että mä oon aina mieluiten toiminut joka suhteessa yksin. Mä vihan kaikkia tiimejä ja työryhmiä, joihin pitää kuulua, koska mun mielestä on paljon helpompaa ja tehokkaampaa ja aikaansaavampaa tehdä ne hommat yksikseen kuin toisten kanssa. Ehkä sen takia mä suhtaudun kauhean kriittisesti siihen, että ryhmä koskaan mitään oppii. Ne on ne yksittäiset ihmiset, jotka oppii ja jotka tekee se, että ne oppii joskus toimimaan ryhmänä yhdessä. Ja on paljon sellaisia asioita, joita yksin ei tietenkään kuitenkaan voi tehdä. Niin sit vaan täytyy saada niinku ryhmää ympärille. Mutta kyllä mun mielestä niinku ryhmä on vasta kuitenkin niinku sekundäärinen yksikkö. Että se perusyksikkö, se on kuitenkin yksittäinen ihminen, jonka elämästä on kyse, joka oppii ja joka tekee ja joka toimii sitten joko yhdessä muiden kanssa tai sitten yksikseen. Kokeillaan ottaa Oulu tähän väliin, eli Aila. Jaha, no niin, saappa nähdä kiertääkö. Nyt kuuluu hyvin. Kiertääkö, tämä väite, jäsen ei omaksu ryhmässä opittua asiaa, sitten toisaalta siellä on, että hän ei suoriudu siitä yksin. Niin minusta tässä oli kaksi asiaa. Ja kuitenkin tänä päivänä, että minä edustan tietenkin nyt sitten ehkä vastakkaista, mitä edellinen puhuja siinä mielessä, että sillä tavalla, että olen aina tykännyt toimia ryhmässä ja olen sitä mieltä, että ryhmä on aina enemmän kuin yksin. Ja kukaan ei tänä päivänä selviydy yksin näistä töistä, että se on ehdottomasti ainoa tapa on se, että toimitaan ryhmässä, mutta toivottavasti yksilönä. Ja se, mikä on minusta nautinnollista, että se tieto lisääntyy jakamalla ja yhdessä tekemällä. Et meillä jokaisella on tiettyjä osaamisia ja kun ne yhdistetään, niin siinä tulee sitten se opitaan ja sitten syntyy uutta energiaa ja osaamista. Ja sitten kun sitä jaetaan, sitä osaamista ja tietoa, niin samallahan jaetaan myöskin valta. Että minusta tässä on se valtaelementti, että jos työskentelee yksin ja on jonkun asiantuntija-omistaja, niin myös pitää valtaa toisiin nähden. Mutta että jos sitten tehdään ryhmässä ja luodaan uutta yhdessä, niin silloin se valta on jaettu ja kannetaan vastuuta. Ja kun se aidosti tapahtuu, niin silloin myös sitoudutaan vastuuseen. Mutta jos se on sitä vallan jakamista, niin silloinhan ryhmä ei sitoudu toimintaan. Kiitos Aila. Jatkaisiko Jari tästä? Joo. Vähän huolestuttaa. Täytyy sanoa, että on jonkun kanssa samaa mieltä, että mä olin Antin kanssa samaa mieltä. Et lähinnä... Miten mäkin ajattelen sen, että voiko ryhmä oppia, että missä se on niin kuin fyysisesti silloin sijaitsee, tai tietysti jos ihminen yksistään oppii, että missä se fyysisesti sijaitsee, jolloin tullaan tietysti mielenkiintoisen ongelma, että jos kaveri soittaa pianoa, niin missä se oppiminen sijaitsee, että piano sanoo, että mä opin soittamaan. Eli se, että voiko se ryhmä pitää semmoista tietoa hallussa, ja sitä erityisesti pohdin, että ryhmä, se ei ole yksi eikä se ole kaksi, koska jos on kaksi, se on pari, mutta kolme muodostaa jo ryhmä, mutta tuleeko siitä tehokkaampi sitten, kun siitä tulee 4, siitä tulee 5, siitä tulee 6, no sitten se lopulta on koululuokka, niin siinä, silloin se on normaali koululuokka eikä sen enempää, että mä en oikein päässyt siihen kiinni, että vieläkin on sitä mieltä, että kyllä se yksilö oppii, että hän voi olla ryhmässä tai ryhmän ulkopuolella, mutta aina yksilö. Otetaan Eeva Inkeri tähän. Mä saan sitä Maurin viimeisessä, koska mä... Joo, tässä puhuttiin oppimisesta ja olen tässä edellisten puhujen kanssa samaa mieltä, että oppiminen on kyllä yksilöprosessi, yksilö oppii. Mutta sitten meillä on käsite ryhdessä oppiminen, joka on kaksi eri asiaa silloin, kun se kirjoitetaan yhteen ja silloin, kun se on kaksi eri sanaa. Ja yhdessä oppimisen tuloksena syntyy jotakin enemmän kuin niiden yksilöiden summa. Mutta sitten tuossa samassa väittämässä pohdittiin tätä selviytymistä. Ja silloin mun ajatukset meni vähän jotenkin siihen rattaan, että alright, se ryhmä, siinä on iso määrä osaamista, joka syntyy heidän yksilöllisten oppimisprosessien tuloksena. Se on paljon. Mutta yksilön täytyy kuitenkin selviytyä tilanteista myös yksin. Sehän ei voi ajatella niin, että se tarvitsee aina sen ryhmän tuekseen.
Ja tämä palautti mun ajatustani taas siihen, että kyllä meidän on kai hyväksyttävä se, että viime kädessä se on yksilö, joka kehittyy, mutta yhteistyö on voimavara ja yhdessä päästään isompaan tulokseen kuin yksilöt erikseen. En tiedä, tämmöistä pähkäilyä siinä tein, kun vastasin. Ennen kuin Mauri vastaa, niin tuossa itse seurannut niin työssä tiimejä, jotka on toiminut samalla porukalla vuosia, niin kyllä ne rupeaa nivoutumaan sille, että ne tietää, kuka osaa minkäkin palan, ja ne rupeaa vahvistumaan siinä. Tämä on varmaan taas niin kuin koulun kannalta vähän ongelma, koska siinä tosiaan pitäisi se yksilönkin päästä maaliin. Mutta kyllä siinä niin kuin ryhmäoppiminen, itse näen sen niin kuin todellisena siinä, että sinne osa sitä, mitä me opitaan, niin me opitaan se, että kuka osaa ja mitä kautta ratkaistaan. Että sitten tulee se ryhmä osaaminen, mikä on sitten hajautettuna eri päissä. Mutta Mauri on tehnyt kaikenlaisia pelejä. Mä yritän olla lyhyt, koska tämä on nyt mun mieliaihe. Tuossa mun tiivistyksessä on varmaan, joko mä olen ollut väsynyt tai sitten siinä on tiivistyksessä tullut joku fiipa, koska toi tiedon luominenhan on nyt tällainen niin kuin trialogisen oppimisen käsite, eli kun tehdään yhdessä. Mutta se, että tässä ei todella, mä olen ihan samaa mieltä Eeva Inkerin kanssa ja Ailan kanssa myöskin, että tässä ei pidä nyt sekoittaa kahta asiaa. Että kyllä jos ajatellaan sitä, että se lähimpänä oleva oppimisympäristö on korvien välissä ja siellä aivofysiologiat, logiset asiat ja kemialliset prosessit tapahtuu, jossa se ajattelutyö ja reflektio tapahtuu, mutta se täytyy kyllä tehdä sit myöskin toisten kanssa. Tietysti jos ajatellaan se, että se reflektiivinen rajapinta menee siellä ryhmän ja sen yksilön ajattelun välillä. Mutta se, että et, jos me ajatellaan nyt, tässä on todella kaksi asiaa, että se, että se on niinku oletuksena se, että kun ajatellaan, että ryhmä on se oppiva elin, että sitten se yksilö, joka on osa sitä ryhmää, niin ei sitten niinku ikään kuin osaisi ajatella sen takia, että ne instrumentit ikään kuin on silloin siihen ryhmäoppimiseen niinku siihen päin niinku, sojollaan. Tässähän on kysymys siitä, että tutkivan oppimisen periaatteiden mukaan keskitytään johonkin asiaan, kohdistetaan se ryhmän toiminta johonkin asiaan ja ponnistellaan yhdessä saavuttaaksemme jonkin päämäärän siinä tutkimuksessa. Ja silloin siinä yksilöt ylittää ne omat voimavaransa ja omat osaamisensa, kun se tehdään yhdessä. Toisaalta sen takia, että uskalletaan enemmän ja toisaalta sen takia, että saadaan apua. Hakkarainen puhuu sitten näistä tiedon luomisen proteeseista, joka tarkoittaa sitä, että on olemassa sitten myöskin näitä ATK ja ynnä muiden luomia niin kuin apuja. Mutta se, että sen yhteisen tavoitteen hyväksi toimimisessa kyllä voidaan sitten tehdä myöskin sitä yksin niin kuin opiskelua ja yksin tutkimuksen tekoa, mutta se palvelee sitä sen ryhmän tavoitetta. Eli se tarkoittaa sitä, että työskennellään intensiivisesti ja osallistetaan se ryhmä tekemään jotain asiaa, joka kiinnostaa. Siitähän siinä on kysymys. Eli siinä tapahtuu sekä jakamista että sitten myöskin sitä yksin opiskelua. Se ero tavallaan siihen vanhaan oppimiskäsitykseen on, että työskennellään jonkun yhteisen tavoitteen hyväksi ja jaetaan se ja pyritään kohti tällaista niin sanottua ekspansiivista asiantuntijuutta, joka siinä asiantuntijaryhmässä sitten syntyy. Mä yritin olla näin lyhyt. Mä arvostan todella paljon, mä tiedän mitä sydämen asiaa sulla on. Täällä on hieno paneeli. Musta on Delphoi-prosessa on aina kiva nähdä, kun ihmiset tulee erilaisella taustalla ja erilaisella kokemuksella, että niin kuin miten yksi sitä samoista kysymyksistä voi tulla niin rikkaita eri näkökulmista lähestyviä asioita. Mä tein semmoisen yllätysvedon, että mä pyysin Kari Lehtolaa sanoa viimeiset sanat. Mä kysyin häneltä 30 sekuntia sitten, että mitä kuuluu niin kuin kaiken tämän tunnin keskustelun keskellä. Niin kerro mulle. Tämä kovasti kaikki kiinnostaa, tämä mies ei ole koskaan mitään sanonutkaan. Mutta että se hivenen häiritsi tuossa, koska tämä ehkä suurin haaste, saako paljon sanottu, koska se on superatiivi, on juuri tämä moniammatillinen yhteistyö. Mun mielestä te kaikki ajoitte omasta mielestäni vähän provosoin miinaan siinä kysymyksessä, missä tuolla oli kolmonen vai kakkonen, että jokaiselle oppijalle oma tukiryhmä. No se on niin hölmö argumentti, että ei sitä tarvitse edes perustella, mutta rupeaisitte perustelemaan sitä. Mutta olennaista on siis se, että siis nykyongelma on se, että kaikissa lainsäädännössä on tämä moniammatillisen niin kuin poikkihallinnollisen tehtävän vaatimus. Eiks jep, mutta se ei missään toteudu. Eli se, mikä mun mielestä on olennaista, että kyllä sinne kouluun kannattaa tulla, koska siellä on ne
ihmiset. Koulu on foorumi ja seinät auki. Ja tänä päivänä koulussa, jokaisessa koulussa on oppilashuoltoryhmä. Jep. Ja sen työstä menee 99% korjaavaan toimenpiteeseen. Siellä on ne, kenellä on ongelmia, kun että siellä olisi koulunuorisohjaaja, koulupsykoli, koulukuraattori ja sitten poliisin edustaja ja näin päin poikkea. Miettimässä ennaltaehkäisevästi luoden sen asum, myös vanhemmat ovat siellä mukana, ennaltaehkäisevästi sitä koko oppimis- ja kasvuympäristöä, että se olisi suotuisa nuoren taimen kasvaa ja vältetään niitä ongelmia. Sitten voidaan myös kamreille heittää 100 000 per huostaan otettu, 1 000 000 per syrjäytynyt, vähän motivaatiota sinnekin puolelle, että jos se resursseista kiinni on, kyllä sitä pelimerkkejä tulee. Niin tämä mun mielestä on tärkeä. Ja sitten upeasti tämä, esimerkiksi Mauri tuossa lopussa veit kyllä mun mielestä kanssa hienosti yhteen tämän niin kuin ryhmä- ja yksilöoppimisen ja tämän etuisuuden. Ja ehkä Antin puheenvuorossa tuo, että kyllähän niin kuin hyvä pedagogiikka lähtee siitä tosiasiasta, että oppijat ovat erilaisia. Esimerkiksi tämän niin kuin joustavan opetuksen järjestelyihin kuuluu tämän 4 oppimistyylin tunnistaminen. Yhdellä se onnistuu yksilönä paremmin, toisella ryhmässä, mutta se on vähän niin kuin syöminenkin, että kyllä kaikkea pitää vähän maistaa, eikö? Jep. Ja kuitenkin tämä vuorovaikutustaidot ja median vaikutukset on mun mielestä tärkeitä taitoja tulevaisuuden taitona ja eväinä, mitä me halutaan sitä koulutusputkesta ulos. Mutta että upeaa moninäkökulmaista keskustelua. Mitenhän pitkä vastaus olisi tullut, jos olisi antanut vaikka 2 minuuttia aikaa valmistautua. Haluatko paneelistit vielä puolustautua tämän jälkeen? Okei, hyvä. Kiitos paneeli, kiitos yleisö. Lähdetään kahville 14.30.